Last Prophetin keikkapäivä Lepakkomiehessä. Alright, ohjelmassa siis keikka Conjurin ja Diabolisherin kanssa. Ootte varmaan kyllästynyt mun ääneen, joku mä vedän voice-overeita suunnilleen joka toiseen videoon. Ei se mitään, joudutte kuunnellut vähän lisää. Päivä alkoi treenikseltä, otettiin viimeiset kikka kolmoset kuntoon. Ei niitä kikka kolmosia kyllä ollut. Kamat autoa, nokka kohti sörkkää. Saavutaan Lepakkomieheen, roadaukset ja soundcheckit. Puoli tuntia soundcheckin loppumisesta päästiin lauteille. Pieni cooldownia katsomaan Diabolisheria. Pakko antaa propsit, todella omistautunut esiintymisasustus Conjure-lauteille. Luonnollisesti mentiin 15 minuuttia yli aikaa. Se on ihan normaalia. Conjurin jälkeen sitten nopea kamojen roudaus päivä pulkassa. Kiitos kaikille, jotka tuli katsoa keikkaa ja palataan ensi vuoden puolella sitten näihin live-hommiin.